Tampere Conversations-tapahtuma on tärkeä, että meillä on tällaisia foorumeja, missä me voidaan keskustella hyvin erilaisten ihmisten kanssa sellaisista aiheista, mitkä koskettaa laajasti meidän yhteiskuntaa, mutta maailmaa. Mielestäni tässä Tampere Conversations-tapahtumassa on kiva, että on tarpeeksi intiimi ja pieni, että jokainen pääsee aika tasa-arvoisesti kontribuoimaan. Se antaa sen mahdollisuuden, että me ei ikinä tiedetä kuitenkaan, että kuka siellä tuo eniten arvoa, onko se joku osallistuja vai onko se itse asiassa keynote-puhuja. Ja tykkään sen takia, että tämän tyyppiset tapahtumat tarjoaa sellaisen alustan, että kaikki voi osallistua. As you see, AI is a big challenge and a big advantage. It will give us the capacity to be more developed faster and in ways that we cannot even imagine now. And we need to be prepared for that and use it in our favor for a better future for humankind. Of course, there are, as it was discussed today, different areas and different perspectives. But I think the importance is to discuss these perspectives and have an opportunity to choose the best solutions for the future. Tekoäly on, ellei nyt kaikkein kiinnostavin aihe, niin varmaan merkityksellisin aihe, mikä tällä hetkellä globaalisti on käynnissä. Ja jos me ei keskustella tekoälystä, me myöskin samalla ollaan keskustelematta vallankäytöstä. Tekoäly on myös yksi vallankäytön väline. So I think the key is the word conversations, because it's in conversing, in communicating that we learn. And so to gather a group of people and a group of minds like are gathered here is a wonderful opportunity for those of us who can be here to learn, to listen, to understand more deeply.